Viime viikonloppuna kisattiin jälleen Euroopan parhaasta laulusta Euroviisuissa. Ne järjestettiin Ruotsissa, joka voitti kisan viime vuonna. Euroviisut voitti tällä kertaa Sveitsi, jota edusti 24-vuotias artisti Nemo kappaleellaan The Code. Nemo teki voitollaan Euroviisuhistoriaa, sillä hän on ensimmäinen muunsukupuolinen artisti, joka on koskaan voittanut Euroviisut. Nemo ei koe itseään mieheksi eikä naiseksi. Suomen Windows 95 Man tuli puolestaan siellä 19. Ei jääty hännille, ei todellakaan. Euroviisut on todella noruus, ei voi tietää yhtään mitä noin siinä menee. Viisuvoiton jälkeen Nemo rikkoi vahingossa lasisen palkintonsa. Hän kertoi toimittajalle myöhemmin, että palkinnon lisäksi myös Euroviisut kaipaisivat tulevaisuudessa vähän korjaamista. Mitä Nemo oikein tarkoitti tällä? Perehdytään asiaan. Tänä vuonna viisuja varjostivat erimielisyydet, jotka liittyivät Israelin osallistumiseen kilpailuun. Maa käy parhaillaan taisteluja Gaasan alueella terroristijärjestö Hamasia vastaan, mutta taisteluissa on kuollut myös paljon tavallisia ihmisiä. Israelin osallistuminen viisuihin johti suuriin mielenilmauksiin, ja myös moni kilpailuun osallistunut artisti otti kantaa asiaan. Jotkut kyseenalaistivat viisujärjestäjä EBU-toiminnan. Osa Euroviisujen faneista olisi halunnut, että Israel suljetaan ulos kilpailusta. Osa eurooppalaisesta yleisöstä puolestaan kannatti Israelia tukeakseen maata. Israel sijoittui Euroviisuissa viidenneksi saatuaan toiseksi eniten ääniä yleisöltä. Viisujärjestäjä EBU salli Israelin osallistumisen sanomalla, ettei Euroviisut ole poliittinen kilpailu. Kyse on EBUn mukaan vain musiikista. Euroviisujen iskulausekin on jo viime vuodelta tuttu United by Music eli musiikin yhdistämä. Suomen Euroviisu-edustajasta vastaava Yle kommentoi viisujen jälkeen, että tunnelma Euroviisuissa oli tänä vuonna huono. Erimielisyyksistä huolimatta finaalia seurasi Suomessa yli 1 000 000 katsojaa. Keskustelut viisuista ovat jatkuneet myös tällä viikolla. Esimerkiksi Euroopan unioni on tehnyt valituksen Euroviisujen järjestäjälle EU-lippujen käytön kieltämisestä. Sääntöjen mukaan viisufinaalin yleisö sai tuoda mukanaan vain osallistujamaiden lippuja sekä sateenkaari- ja Pride-lippuja. Nähtäväksi jää, miten voittajamaa Sveitsi ja EBU järjestävät Euroviisut ensi vuonna, sillä moni koki tämän vuoden viisujen olevan yhtä kaaosta.